Moi ja tervetuloa. Tällä kertaa pelataan tämmöstä Fortnite-peliä. Muista tilata kanavaa, jos et ole vielä tilannut. Ja muista tykätä ja kommentoida, vaikka minkälainen tämä video on. Mennään itse pelin pariin. Katsotaan tällä kertaa, että miten hyvin tämä hahmo pärjää ja tuleeko meille voitto kenties tästä pelistä. No niin. Epä vaikka tuonne. Mikä on hyvä paikka? Jos se mennä. No niin. Kun olin sanonut tuossa alussa, että mä voin varmaan tein yhteisöpostauksen tai tämmösen. Se kysyy taas mielipiteitä uusista pelistä tai tämmöstä, mitä minun mielestä olisi kiva. Muistakaa sitä tykätä, tai siis painaista. Joo, ei mulla on sitten muuta. Mennään tää pelipariin. Missä täällä on noita arkkuja? Kylpyvammi. Varmaan yläkerrassa olisi. Tuossa. Yes, sir. Hetkinen. On se ihan hyvä tuo. Mun mielestä. Mennään. Katsotaan, että vaikka tuokin. Hetkinen. Se näköjään tiputtaa, koska meillä ilmeisesti ei ole jossakin tarvittavia. Tai en tiedä, miksi tiputtaa sen. Äkkiä mä otan tuossa se. Ottaa tästä vähän suojaa kohta. Tää niinkö tunnistaa missä on nuo. Näin. Panokset loppu. Äkkiä me pitää olla karkuun. Eli me saadaan uusia panoksia. Ja tuossa on panoksia. Mennään vaikka jonnekin, missä olisi pikkusen rauhallisempaa tai semmoista. Missä olisi nyt panoksia noin toisiin. Ehkä se pitää olla
Anna valita ja sitten se täyttää sen varmaankin. En tiedä. Siinä on panosakku. Arkku. Nyt se teki täytty. Pitäis varmaan suojaa ottaa, jos tää sais jostakin. Repot. En tiedä mitä tää toimii tää auto. Tää ainakin näyttää eetä. Resport. Aha, me saatiin joku pokaali. Auts. Apua, tää kenttä. Loppuu. Tuo menee tosi äkkiä tuo. Äkkiä tuo soi. Piu, piu, pelastus. Tää hahmolla on tämmönen joku automaattitähtäin tai tommonen, mikä puolustaa tämmöstä näitä potteja vastaan. Ketkä tässä enimmäkseen on? Oho, täällä on vähän ollut tuo bensa-automaatti. Se tunnistaa tuon, mistä ne lähtee ne. Nyt tuostakin loppupanoksi. Pakko hakkee näitä. Täällä ei oo ainakaan näitä olevaa panoksia. Vaihtaa sitten on koko vehin noin. Olis tää vähän hienompi. Näissä ei jostain syystä enää kuulu oikein musiikki. Aha, väärä suunta. Apua. Hui, mitä pelästyin. Nyt pitää olla varovainen, ettei mene tuo pinkki tai juttu muuten se elämyönnistä. Niin ainakin on huomannut, että se energia loppuu sitä pinkki tolleen. Kehätäänkö se lienee? Autollakin voi mennä. Yhtä kovaa. Nyt se varmaan. Kuluttaa vaan. Pitäisikö mennä tätä auto tuonne? Koska se on aika romua. Tää energia loppuu. Stop. Tää on joka. Noin, yes.
Pakko korjata tätä hahmoa. Et se ei kuole. Energia on vähän. Noin. Tää oli aika ystävällinen. Tuolla on panoksia. Miten mä saan sen? Noin. Tää on se... Tässä on joku... pakki. Tää on aika hyvä. Jossa on suojaa. Panapä tuon suojaa ensin tälle ahmolle. Noin. Sitten oliko nuo... Noin. Tupla. Tämmöstä aseet tai mikä ne on. Kaksois. Tämmöstä. Toisten nuo panokset riittää. Et ei loppu kesken. Sitä on huonoa, jos se loppuu aina kesken, mutta yritetään saada tällä kertaa, että se ei loppuisi. Tää on aika vihreitä. Mä muistan kerran, taisi olla tässä pelissä, jos oikein muistan, tuli pääkallo kuva tuosta tälle hahmolle. Se on vähän ikään oli kuolema, joki tai semmonen järvi tai joku vastaava. No, tuolla on panoksia. Yes. Sir. Tuollakin on jotakin. Onko tuo parempi? Tuossa on 9. Tuossa on 60.
kadotavan tietä. Me ollaan niinkö tuolla jossakin ihme tuossa. Arkku. Pitäisikö? Olkohan tuo. Pannaan valmiiksi, että sitten voidaan tehdä, kun tulee niitä vihollisia. Noin. Tuolla on. Vau! Wow. Mikä tuo on? Aika hieno. Se ylhäältä on. Ihmekäs, kun me ei huomattu. No ja... No niin. Katsotaan tuo punainen auto. Voisihan se ottaa sitä. Tuolla ei ole panoksia jo. Mennään vaikka... Vielä on 280. Botteja.
Oho, mikä tuo ääni? Asuntoauto ainakin tuolla on. Tuolla. En tiedä, onko semmonen, että se voi ajaa. Ei nähtävästi. Nää on tämmösiä koriste. Enimmäkseen tässä pelissä. Neljäkymmentä yksi henkilöitä kohta. Tää on se kuolema jokin, jos oikein muistan. Jos tänne niinkö menee. Jos oikein muistan. Tadaa. Sehän on vähän tonne kuolema joki, koska ne tulee tuon pääkallot. Kolme pääkalloa pyörii, kun se koskettaa tuossakin hahmotta jokkee. Punainen. Tuo pinkki tulee. Mitä? Vähän jonnekin. Mennään aika pakkoa ja mennä kuolemakin. Joen ympärillä kipää. Sitten pääsen läpi. Sieltä tulee tuo sininen pinkki. Mikä tuo on? Tuo mikä tuolla näkyy. Onks se joku kartta? Tässä on sen. Onks se? Ai. Ouch. Tää, että me ollaan menty niinkö yli aika paljon. Vieläkin niin mulla on kuolema joen kallalla tuolla pääkallalla. Ihmeellistä. Nyt tulee vähän värikkäämpää, ettei oo tämmöstä synkkää. Potitajaa näkee näistä. Kaksi henkilöä pottia.
Pitäisikö mennä tuosta pois? Polttoaine loppu. Tuossa vähän meni tämä täyteetön. Pystyykö autossakin mukaan ampumaan? Ei ainakaan tästä. En ymmärrä miten. Noin. Ja sitten... Aika vaikea oli. Kyllä tässä pikkuhiljaa menee. 13 taisi tulla tuloksessa, mutta nyt koska kello on aika paljon, kun mä teen tämän videon, mä varmaan sitten ensi kerralla katsotaan niinkö ja voitte kommentoida, miten minkälaista videota haluatte. Sitten ainakin tien. Mä voin tehdä sen yhteispostauksen ja minä panin noita pelin kuvia monesta peleistä, niin kuin kuten tästä, ja muistakaa likata ja kommentoitkaa tähän videoon myös ja tilatkaa kanava, jos ei ole, et ole vielä tilannut. Tämä video on tässä. Seuraavalla kerralla varmaan pelataan jotakin, en tiedä vielä, jotakin semmoista, mikä mieleen tulee. Se on tällä kertaa moi.